Berner Virtanen. No, Sakulo. Ja tää on meidän Game Experience. Bangist ylös. Ok, mä teen bar handplant baari tonne. Kiitos Janne Lofti. Ok, mä teen fullimmin bangist. Okay, mä teen tohon kaareen Krona 2 droppi. Mitä? Mä otan kirjain. Ok, mä teen Britis Dekrabin tohon pikkuvaaraan. Okay, mä teen tonne kaareen niin Bartlisti vain. Se on nyt 3-1. Mä teen kiklaskiklasin resti. Never sit, so I'm never not sleep.